No mutta hei vaan hei. Tiedätkö mikä on ärsyttävää? Se kun lähdet aamulla suht mukavasti siedettävässä pakkassäässä poljeskelemaan töihin ja sitten iltapäivän aikana käykin niin iloisesti, että pakkanen kiristyykin ihan tuntuvasti. Niin se ei ole kauhean kivaa. Mutta nyt täällä istutaan lämpimän kupposen ääressä ja kaikki on suht hyvin taas. Eilen siis aamusella lähdin myöskin poljeskelemaan töihin. Pakkanen oli jossain siinä, niin kun ei ollut ihan 15 asteessa, niin oli ihan silleen, no muistaakseni jossakin siinä paikkeilla, oli ihan mukava poljeskella aamulla töihin. Ja sitten iltapäivästä kun lähdin, niin en edes katsonut silleen, että mikä nyt lämpötila on, kun oli niin kuin oletus, kun ennuste näytti, että ihan se pysyttelee siinä samassa suurin piirtein. Ja, niin lähdin poljeskelemaan ja sitten jossain vaiheessa jo ennen puolta väliä matkaa, vaikka sitä matkaa nyt niin kauhean monta kilometriä edes ole, niin alkoi tuntua siltä, että ai saakeli, nyt tai siis tuntui oikeastaan siinä vaiheessa, kun liikkeelle lähdin, että nyt on kyllä jotenkin on vähän nyt niin kuin kipaka oloinen pakkanen tässä näitä tania. Lähin poljeskelemaan ja sitten kun pääsin kotiin, niin sormet oli niin kuin siis aivan siis tunnottomat kärjestään ja silleen niin kuin oikein semmoinen nipistelevä, kihelmöivä semmoinen, että kun vähänkin koskit johonkin, niin haa! Siis jännä sille, että on niin kuin tunnoton, mutta sitten kuitenkin niin kuin kaikki sattuu. Ja sitten kun pääsin kotiin, niin katsoin, että no sehän on jotain niin kuin 18-19 astetta se pakkanen, että no ilmaanko se vähän niin kuin tuntukin tolleen käsissä. Ja sitten siinä kohtaa päätin, että tästä eteenpäin -15 on semmoinen raja, että viittin lähteä pyörällä polkemaan tuonne niin kuin työmaan suuntaan. Että niin sen tuossa vielä ihan mukavasti niin kuin silleen tuplahanskoilla ja kintaalla tälleen näin, niin pärjää. No sitten tänä aamuna kattelin, että no mitä se ennuste näyt. Jaa, että lämpötila tällä hetkellä, se oli jossain 13 huitteella siinä suurin piirtein ja ennuste näytti, että niin kuin tämmöisenä se pysyikin koko päivän. No minä sitten taas poljen töihin tietenkin sinne ihan innolla ja ei mitään ongelmaa. Ja nyt sitten tänään ennen kuin lähdin polkemaan takaisinpäin, niin tajusin vilkasta sille, että no kappas keppana, sehän on taas kiristynyt sinne 18-19 asteeseen. Niin nyt sitten ymmärsin kuitenkin sille niin kuin varautua jo siihen sillä tavalla, että eilen kun lähdin, niin minähän niin kuin siis ohuemmissa hanskoissa siellä niin kuin pyöräkatoksessa otin pyörää lukosta pois ja näin päin pois ja kaikkea. Ja nyt pidin niin kuin visusti kaikki kintaat sisältä asti käsissäni ja sitten rävelsin siellä jotenkin pyörän telineestä irti ja avaimet taskuun ja matkaan. Ja sitten ajattelin, että no pyssään tuossa sitten jossain puolivälissä kauppaa vaikka lämmittelemään hetkeksi aikaa, siltä tuntuu. Mutta sitten kuitenkin siinä kohtaa, kun siinä kaupan luona oli, niin tuntui siltä, että no kyllä tässä ei tässä nyt silleen niin, että ehkä tässä nyt kun on ihan alusta asti nyt tähän niin kuin henkisesti ja fyysisesti valmistautunut, että ihan hyvin tämä menee. Mutta en nyt kovinkaan pitkällä sitä kaupan ohi sitten ollut päässyt, kun alkoi tuntua sille, että ei saakeli, kyllä se nyt vaan taas sormiin menee tuo pakkanen. Ja ei nyt ihan yhtä samassa olotilassa sitten ollut kuin mitä eilen, kun kotiin jo pääsin, mutta kyllä taas oli hyvin ikävä tunne sormissa. Joten perhanan sää ja ennusteet, kun eivät pidä paikkaansa ollenkaan. Koska harkitsin siis, että olisin aamulla lähtenyt bussilla, mutta kun lämpötila näytti miellyttävältä ja ennuste näytti miellyttävältä, niin lähdin, mutta ei huijas se taas mokoma sitten kuitenkin. Joten nyt täällä sitten lämmitellään teekupposen ääressä, tai eihän täällä mitään teetä ole. Tää on nyt tämmöistä jotakin tämmöistä hauduketta, mikä nyt tälleen tässä illan myöhäisiltapäivänä on hyvä ottaa, ettei sitten turhaa kuitenkaan mitään kofeiinia verensä ota ja sitten nukuttaa, miten nukkuu ja näin. Siihen kannattaa aina varautua. Älkää ihmiset hörppikö kahvia välinä tähän aikaan, jos siis huomaatte, että se jotenkin vaikuttaa teidän yöunen. Niin, siis minä juon täällä tällä hetkellä tämmöistä Snorre et Piissiä. Tämä on, tässä on täällähän lukee ihan suomeksi, mitä täällä on. Kamomillalla, sitruunamelissalla ja laventelilla maustettu luomuhauduke. Kamomilla, sitruunamelissa, laventeli, sitruunaruho, fenkoolin siemen, ruusunmarja, viherminttu. Tämä on oikein hyvä. Niin, koska siis aiemminhan taisi olla puhetta siitä, että minä yritin etsiä kaupasta tätä.
mitä joskus tuossa syksymällä City Marketista löysin, niin oli ihan tarjouksessa siellä, että kaksi pakettia vitosella, ja minähän kävin sitten lisääkin ostamassa toiset kaksi pakettia silloin. Nyt tämä on viimeinen paketti. Ja kun minä tätä yritin, niin kuin minä aiemmin jossakin videossa kerroin, minä yritin tätä etsiä sitä joka paikasta, mutta ei ole. Kävin muissakin kaupoissa ja kaikkialla, ei ole tätä. Ja yritin sitten googletellakin tätä, niin tästä ei oikein löytynyt mitään muuta kuin semmoista tietoa, että joka paikasta on vaan loppu. Minä en tiedä, tehdäänkö tätä edes enää nykyään. Tämä oli ihan hyvä. Tässäkin oli kerrotaankohan tämä suomeksi täällä jossain, mitä kaikkea täällä tuolla lukee suomea jossakin tuossa. Sitruuna verbana, en tiedä mikä on. Lehmus, laventeli, kamomilla, appelsiinin lehdet, luontainen aromi, sitruuna melissa. Tämä on oikein hyvä. Tämä on myös semmoista, tässä ei ole mitään semmoista, mikä niinku turha herättäisi ja virkistäisi. Niin tätä nyt sitten ei enää kauhean pitkään varmaan juoda, että tätä ei mistään enää löydy. Niin sitten minulla on ollut, tämä on sitten semmoinen niin korviketuote ollut. Että katoin jotain, olisiko se ollut Nordqvistin vastaavaa tämmöistä näin iltajuomaan tämmöistä näin. Mutta siinä oli sitten roibusta ja minä en kyllä sen mausta oikein tykkää, se on vähän semmoinen tunkkane. Mutta tämmöiset kamomilla sitruunamelissa tämmöiset jutut kyllä ihan menee. Että tätä nyt tässä hörpin. Ja sitten taisin myös marmattaa silloin, kun tätä etsin, niin etsin myös tätä. Haha, nyt tätä on tässä. Siis tätä Nordqvistin vihreää jouluteetä. Silloin taisin mainita, että pitääpä varmaan käydä City Marketissa, eikun siis tuolla S-Marketissa etsimässä, ja sieltähän sitä löytyi. Ja nyt sitten, kun tämän surullisen kuuluisen kalenteriepisodin takia City Marketissa pyörin, niin silloin näin, että heidänkin hyllyyn oli sitä vihdoin ja viimein tullut, että kyllä tätäkin nyt sitten erinäistä kaupoista jo löytää Nordqvistin vihreätä jouluteetä. Siellä sitä on nyt City Marketissakin ihan hyllyn täydeltä. Joten ei mitään hätää. Tätäkin on nyt sitten vaikka silleen niin kuin viikonloppu- ja vapaapäivä aamuiksi. Joita muuten tällä viikolla meikäläisellä riittää, koska nythän eletään tiistaita ja tein tuossa juuri viikon viimeisen työpäivän. Tässä siihen sanon. Lämmintä ja maukasta. Juu, ajattelin, että kun tässä nyt on tämä itsenäisyyspäivä tulossa niin kuin huomenna. Hyvää itsenäisyyspäivää vaan, jos tämä sattuu tulemaan sinun silmiin tämä video silloin, kun se päivä on. Tai sitten, että jos se vaikka tulee joskus muulloin, niin hyvää itsenäisyyspäivää silloin, kun se sitten on. Niin otin sitten torstaille ja perjantaillekin vielä ihan lomapäivät siihen. Eli tässä on nyt tämmöinen viiden päivän viikonloppu meikäläisille. En tiedä, mitä teen. Voi olla, että käyn vaikka elävissä kuvissa, kun noita sarjalippuja tuolla on aika paljon, kun tuli syksyllä hankittua, niin niitä voisi käyttää vaikka poiskin joskus. Mutta saapi nähdä. Mutta kun nyt kerta tuli mainittua tämä kalenterikin, itse asiassa avaisinko mä tämän aamulla? Perhana. Minulla oli semmoinen, Minulla oli semmoinen hieno aikomus ennen kuin pistin tämän kameran tästä päälle, että avataan kalenteriluukku tässä näin, mutta voidaan avata. Mutta se on syöty. Siellä oli semmonen vähän niin kuin tommonen. Tommonen crunchy crispy meininki dumle versio. Mut joo, sitä ei nyt sit syöty tässä, kun se tuli näkyy syöty jo aamulla. Kerrankin muistin jopa aamulla avata tonnoin. Jaa, no, ei kai siinä sitten mitään sen kummempaa. Mutta näin täällä selvitään pakkasessa, juodaan lämpimiä juomia, joita nyt on kaupasta löytynyt. Meidän pitäisi kokeilla ehkä varmaan jotakin sitä Nordqvistin tämmöistä vastaavaa, en nyt lähde kokeilemaan, mutta voisi kokeilla jotakin kokeeksi ostaa, niin voisi sitten kokeilla, kun on kokeeksi ostanut, niin jotain tämmöistä vastaavaa muidenkin valmistajien, paitsi Twiningsia en kyllä viitti ostaa, koska tein sen virheen, että ostin joskus, minulla on nytkin tuolla kaapissa jotakin Twiningsin ihan perusvihreitä teetä, mutta kun minusta tuntuu, että niiden teet on niin pahuksen mauttomia jotenkin, että kun sitäkin, mikä nyt tuolla on, se on joku, no kohtahan se selvii, katsotaan mikä se on, niin tiedetään, mistä tässä valitetaan, ettei valiteta ihan turhasta, silleen, ettei tiedetä, mistä valitetaan. No ihan siis tämmöinen perusvihreitä teetä ja sitruuna, tämmöinen näin. Mutta ei tähän niinku maistu miltään oikein. Me on näitä kaksi pussia laittanut tommoseen kuppiinkin, mutta kun on niinku niin turha ja mitään sanomaton, että
heidän brändin tuotettaan en kyllä tuommoista vastaavaa ilta-tv-versiota lähde edes kokeilemaan, koska todennäköisesti on vaan syvä pettymys edessä. Mutta voisi katsella jotain muita. Forsmanilla voisi muuten olla kans, sehän on semmoinen T-firma myöskin. Voisi katsoa, olisiko niillä joku tommonen Sweet Nights, hyvää yötä, rentoudu ja nauti tee. Katsotaan, jos tulee jossain vastaan. Mutta hyvää jatkoa sinne päin, juhli itsenäisyyttä. Miten muuten ajattelit juhli itsenäisyyspäivää, tai miten juhlit itsenäisyyspäivää, jos katsotkin tämän video vaikka itsenäisyyspäivän jälkeen, tai jos katsotte vaikka niin kuin vuoden päästä, vähän ennen kuin itsenäisyyspäivä on taas, niin voit sittenkin kertoa, että miten sitten sillä kertaa ajattelit itsenäisyyspäivää juhlia. Että näin. Kippis ja koitetaan olla lämpimästi täällä näin. Nam nam.